HYBARCT-hanke esittää passiivisen hybridijärjestelmän rakentaminen vesien puhdistukseen. Pyhäsalmen kaivoksen pilottirakenne. Pilotti rakennettiin käsittelemään Pyhäsalmen kaivoksen eristysojan vesiä. Ne koostuvat rikastushiekka-altaiden suotovesistä, metsäalueelta tulevista valumavesistä ja vanhan metalleilla kontaminoituneen alueen vesistä. Vesimäärä vaihtelee kuukausittain, mutta keskimäärin se on ollut noin 150 kuutiometriä vuorokaudessa. Pilottirakenne päätettiin perustaa ojan varteen. Ojan vesi on hapanta ja siitä tulisi vähentää muun muassa kuparia ja sinkkiä. Pilottirakenne koostuu tulevan veden kaivosta, josta vesi nostetaan ja pumpataan pH-nostoyksiköihin. Näiden jälkeen asetettiin varalta hapetuskaivot. Seuraavaksi pilottirakenteessa on laskeutusaltaat, joissa tavoitteena on saada erityisesti rautaa laskeutumaan. Laskeutusaltaiden jälkeen osa vedestä pumpattiin yksikköön, jossa hankkeeseen on ympätty osterivinokassientä. Yksikön tavoitteena on veden metallipitoisuuksien vähentäminen. Tämän jälkeen kaikki vesi koottiin yhteen ja pumpattiin bioreaktoreihin, jotka myös muun muassa vähentävät metalleja. Sen jälkeen osa vedestä virtasi vielä kosteikon läpi. Tavoitteena on vähentää muun muassa orgaanista ainetta, jota aiemmista yksiköistä voi huuhtoutua. Ojan loppupäähän asennettiin nevasirppisammalta erilliseen yksikköön. Sammal viihtyy happamassa vedessä. Pilottirakenteeseen käytettävien materiaalien alle asetettiin suodatinkangas. Rakenteessa käytettiin esimerkiksi hiekkaa, soraa, biohiiltä ja koivupuuhaketta. Rakentamisvaiheessa pinnan korkeuksien tarkka mittaaminen on tärkeää. Tulevien rakenteiden paikat merkittiin maastoon mahdollisimman tarkasti. Tämän jälkeen varsinaiset kaivuutyöt voitiin aloittaa. Tulevan veden kaivo asennettiin kaivurin avulla niin, että vesi pääsee vapaasti virtaavaan kaivoon. Tuloputken ja kaivon asentamiseksi veden virtaus ojassa estettiin hetkellisesti maavallien avulla. pH-nostoyksiköt toteutettiin halkaistuun rumpuputkeen. pH-nostossa haluttiin testata 2 eri materiaalia. Toiseen rumpuputkeen asetettiin betonimulsketta ja toiseen kalsiittia. pH-nostoyksiköissä esiintyi raudan sakkautumista ja rakenteen tukkoutumista käytön aikana, ja rakenne vaatisikin useamman kerran vuodessa huoltoa. Laskeutusaltaat on toteutettu vesivanerista. Vihreä lämpökaapeli asetettiin koko rakenteen läpi, jotta tarvittaessa sillä voidaan sulattaa veden virtausreittejä. Laskeutusaltaiden jälkeen asetettiin V-mittapadollinen kaivo, josta voidaan seurata pH-nostoyksiköiden ja laskeutusaltaiden muodostamien linjastojen kokonaisuutta. Seuraavaksi osa vedestä pumpattiin sienihakeyksikköön. Sienihakeyksikön jälkeen pilottirakenteessa tulee bioreaktorit. Bioreaktoreiden pohjalle asetettiin hiekkaa ja sen päälle suodatinkangas. Näiden tavoitteena on suojata seuraavaksi asennettavaa HDPE-kalvoa rikkoutumiselta. Asennettavalla HDPE-kalvolla huolehditaan siitä, että käsiteltävät vedet pysyvät rakenteessa. Toiseen bioreaktoriin asetettiin koivupuuhaketta ja toiseen koivupuuhaketta ja biohiiltä. Bioreaktoreiden jälkeen on kaivo, josta voidaan ottaa vesinäytteitä. Kosteikon vedenjako tapahtuu pinnalta käsin ja vesi kerätään pois pohjalta.
Kosteikossa on eri raekkoon soramateriaalia ja biohiiltä. Kosteikon pinnalle asetettiin lekasora suojaamaan jäätymiseltä. Kosteikkoon istutettiin järviruokoa juuripaakkuineen. Kosteikon jälkeen asetettiin V-mittapadollinen kaivo vesinäytteen ottoon ja virtaaman seurantaan. Vesisammalyksikkö rakennettiin muoviastioihin, joihin asetettiin nevasirppisammalta. Yksikkö asetettiin Finnfoamin avulla kellumaan ojan loppupäähän. Rakenne suojattiin jäätymiseltä 12 senttimetriä paksun Finnfoamin avulla. Lisäksi asetettiin suoratinkangasta ja painoja pitämään eristyspaikoillaan. Rakenne on toiminut ja sitä on seurattu ympärivuotisesti.